Aiheitamme tänään. Kemissä tunteet kuohuvat elokuvateatteri Kinopirtin sulkemisuhkausten takia. Yli 70 vuotta toiminnassa ollut elokuvateatteri voi joutua sulkemaan ovensa, jos lisärahoitusta ei löydy. Suomi-Ruotsi rajan ylittäminen Tornion ja Haaparannan välillä on helppoa, mutta mitä kuuluu kaupunkien väliseen viralliseen rajayhteistyöhön? Onko maailman hirveimmäksi ammatiksi tituleerattu metsurin työ todella niin hirveä? Vertailijana maailman 5. ja 10. kamalimpien töiden ammattilainen. Tervetuloa Krenkkuklubin pariin. Studion vieraana tänään Tornion kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Matti Lankila sekä Haaparanta Tornion elämysteollisuuden kehittämishankkeen projektipäällikkö Johanna Salmi, jotka tulevat keskustelemaan rajayhteistyöstä. Myös sinä voit laittaa Krenkun Facebook-seinälle kommenttia, toimiiko raja ja mikä voisi toimia paremmin. Muihin aiheisiin. Maksuhäiriöt ovat räjähtämässä käsiin.